Επόμενη στάση, Μοναστηράκι. Next station, Μοναστηράκι. Ανταπόκριση με τη γραμμή 3, Δημοτικό Θέατρο, Λουκίσης Πλακεντίας, Αεροδρόμιο. Next station, Μοναστηράκι. Tiesitkö, että Ateenan Monastirakin metroasema on muuttunut oikeaksi taidegalleriaksi? Näyttely on ollut avoinna jo tämän vuoden alusta ja siitä on tullut yksi kaupungin sympaattisimmista yllätyksistä kaikille, jotka rakastavat taidetta ja arjen pieniä löytöjä. Asemalla on tällä hetkellä esillä kreikkalaisen taiteilijan Kostas Spyrionisin näyttely Grammatosema, postimerkit. Hänen teoksensa yhdistävät postimerkkien nostalgisen ilmeen ja kreikkalaisen kulttuurin kauneuden. Kävellessäsi asemalla näet näyttelijöiden, laulajien ja säveltäjien muotokuvia, henkilöitä, jotka ovat jättäneet jälkensä Kreikan taiteeseen. Aseman seinät tuntuvat heräävän eloon. Suuret, postimerkkien tyyliset teokset luovat lämpimän tunnelman ja vievät mukanaan aikaan, jolloin kirjeet kuljettivat tunteita ja tarinoita. Pieni pala taidetta keskellä normaalia metromatkaa. Jos olet Ateenassa, älä jätä tätä ainutlaatuista näyttelyä väliin. Se on kaunis taidehetki kaupungin sydämessä. Ja lisää tarinoita Ateenan upeista metroasemista on tulossa seuraavissa julkaisuissani.